Sä yrität olla niin helvetin laupias. Mut oikeesti sä ajattelit vaan itteäs. Et sulla olisi parempi omatunto. Aina kun mä näen sut, niin mä muistan, mitä mä oon menettänyt. Mä en yhtään osannut ajatella sitä tolleen. Mä lupaan, että sun ei tarvi enää koskaan kuulla musta. No sepä ystävällistä. Odota. Mulla on vielä yksi pyyntö. Voisit sä perua sen lähestymiskieltoilmoituksen? En voi. Oh, kiltti. Sä itekin just sanoit, että sä haluat vaan unohtaa koko jutun. Mulla on ollut aika vaikeeta viime aikoina. Ai sulla on ollut vaikeeta? No ei kovin helppoakaan. Elää kuoleman pelossa ja erossa mun läheisistä. Sä vaan haluat kiusata mua. Kostaa mulle oman pahan olos. Mut vaikka saisit kuinka hajalla, et sä silti voi kohdella muita kuin roskaa. Tuskin Emiliakaan arvostaisi sitä, että sä vaan tylytät mua ja kaadat kaiken paskan mun niskaa. Mä ymmärrän, että sä oot rikki, mutta tollanen käytös on vaan täysin kusipäistä. Ootte kaikki sit oikein kerääntynyt tänne juorumaan musta. Mut joo, nyt kun teitä varmaan kiinnostaa, niin mä kävin tapaamassa Eetua. Ja arvatkaa mitä? Se meni aivan päin helvettiä. Eetu tylytti mut ihan täysin, mut ei se mitään, koska mä haukuin sen kusipääks. Jolla mitä helvettiä? No en mä nyt voinut vaan olla tekemättä mitään. Eli sä jatkoit väijymistä, vaikka oli just päinvastaisesta asiasta puhe. Tajuut sä millaisessa liemessä oot? Tajuun. Mä oon idiootti. Tää on töistä. Se Eetu veti ilmoituksensa pois. Eli se siis kuitenkin kuunteli mua. Jokainen inhimillinen olento tajua, että toi oli ainut oikea päätös.